mestari. Joo, mä oon just vähän loppusuoralla. Mä oon... Härkönen. Terve. Ei mitään. Porssi. Joo, just. Porssi, se on 7, pitää olla valmiina. Ei mitään, kun joo, varmaan 8, joo. Ei, 7. Joo. Joo, okei, mä sanon. Hei, sekä koko ryhmän numero. Anna mulla Elmo, mä tarvin nyt tämmöstä hirveä kiire, mun pakko saada. Kiikaa mun päähän, kun Saada Loikkaselle 4 faksiperille, okei? Joo. Homma toimii. varmaan. Joo. Moido, se on Vilenius. Terve. Mä soitan ton Härkösen puolesta, se on viime yönä painanut aivan sairaasti duunia ja skirtti koko viime vuoden taseen. Joo. Mä soitan sen puolesta, että ota nyt skriivaa nollasta. Joo. 1 verkkoliiton puoli vastaajasta. 2 paikan messakeessa panike. Joo. Härkönen! Resta. Ihan easy. Rela. Joo, missä mä olin? Niin, paina painike ja otan code a phone. Saatko lähteä se faksi Loikkaselle? Tämä on tuunis koko yön, mä ihan puhun. No niin, tsiikan, tääkin on rikki. On. Koskella ja mä kauhean hyvin sitä primaris prakas aamulla, että Halo, Härkönen, vittu. Nyt ei kerkeä, nyt ei pysty painaa, nyt on kauan. Okei, painaa noin. Porssi painaa kuin varmasti. Onko paperit messissä? No niin. Katsotaan viikon asiat sitten. Saatteko te faksin lähteä? No niin, hyvä, homma toimii. 162 kilometriä, 100 meille. Alapäinen mennyt jo! No niin, pojat, katsotaan se. Viime viikon tilanne. Mä oon tsekannut koko ryhmän numerot, ne on sisäisesti listattuna sulle tässä. Voit kattoo ne siitä, kyllä. Saadaan alkuviikosta, joo. Chigat, Kyllä. Loikkasen faksi. Kiva. Joo, hei. tänä kohtana puhaltamien väärinkäyttö. Hieno homma. Lappisen muistio, kaikki laitettu. Hieno homma. Chigat. Eräkuvirattolain koron, ennakkovirasta koskevia säännöksiä. Korkojen lähdeverolain tunnissa luivan. Forssi soitti. Se on ihan okei. Verotus voi päättää. Verotus voi... Jahu! Jahaha! Sammo! Koskipuu! Ennakkoperintalain koron ennakkovirasta koskevia säännöksiä muutettua työstalun mukaista. Joo. Tässä on joka tapauksessa, tässä on koko viikon duunit lähetetään, ne on kaikki kuitenkin järjestyksessä. Moido! Hyvä, Koski. Selvä. Härkönen. Dorkas on ovi. Tulkaa sisään! Stick in, hoppa in. Aha, päivää. Tervetuloa. Mulla olisi tässä tämmönen pieni verotustekninen ongelma. Yes. Niin että voisitteko te näyttää mulle, kuinka nämä oikein menee? Joo, tsekataan. Paperit. Täällä. Vilenius rupes näpyttää. Joo. Jes, mä tsekkan tosta lähti. Korkotulon lähdevelon soveltamispiirin kulmista yksityistä kertoneesta vuonna 1900. Skriiva. Mege. Henkilöstön rahastojen osuudet ylijäämää sijoitusosasta voitto-osuudesta. Jes. Salikotana vuosi-ilmoitus lähdettä pitää aloittaa. Skriiva. Jarro! Teillä on asiakas. On.
Kato tolta pohjalta. Kannattaa ruveta tsekkailemaan.